No niin, jatketaan. Joo. Oisko ton vastaanottohuoneen oven muuten voinut vielä sulkea? Toki, suljen sen mielelläni. Noin. Missä olimmekaan? Sairaalassa. Teidän vastaanottohuoneessanne. Mutta asiahan liittyy nyt siis tuonne alakertaan. Alakertaan. Siis... Kyllä. Kattokas kun... Onks kaikki hyvin? Ette kai te oo kiusaantunut tästä? En tietenkään. Tiedänhän minä miesten vaivat, miesten kesken, kukat ja mehiläiset niin edelleen. Nämä vaivathan voivat esiintyä usein esimerkiksi sängyssä. Just näin se on. Eli oikeastaan aina kun meidän olisi tarkoitus vaimon kanssa ruveta... Niin. Eli tällöin kaiken takana on tämä... Tällaisissa tilanteissa on yleensä syytä tutkia tämä... Tiedäthän. No en taida tietää. Ettekö te tosiaan pysty sanomaan sitä ihan suoraan? Suoraan! Pystynhän minä tietenkin. Eli kyseessähän on nyt tämä alakerran veijari. Tämä Jorma. No nyt kuulostatte olevan jo ihan oikealla suunnalla. Haittaako muuten jos seison välillä? Seisot! Hyvänen aika, Nordqvist. Olet lääketieteen ammattilainen. Sinulla on vaimo ja lapsiakin. Ei tämän aiheen nyt näin vaikea pitäisi olla. No niin. Näytäpä minulle nyt se... Penikseni! Nyt riittää! Ei minusta ole selittämään tätä sanaa. Siirryn seuraavaan sanaan. Miksi minä saan aina näitä mahdottomia? Siis mitä Meidän alakerran Jorma metelöi niin kovaa, että me ei saada nukuttua öisin. Mun sana oli univaje. Onko se tosiaan noin vaikea arvata?